No niin, tervetuloa Rasmus Kiertueelle 7. toukokuuta 2012. Tukholmasta lähtee 11 kaupunkia. Kesäinen fiilis, aurinko paistaa. Lähdetään matkaan. Voi vähän esitellä tätä bussia. Pauli on nyt aika kiireinen, se on just puhelimissa. Aloittuu. Ei nyt ehkä heittää läppää, sillä on myös tuo mystinen vaihe päällä. Särmä. Monitorit. Täällä on meidän jääkaappi, mikä on vielä edellisten jäljillä. Kenelläköhän tää on ollut? Tänne aina bändit jättää, joku on jättänyt Spice pari bissee. Spice Girls Spice Girls, okei. Okay. No ilman kanssa Pepsiä löytyi yes, heti. Tässä on keittiö. Tässä me tehdään sitten sisäfile. Ihvit. Tuohon tulee mun matkalaukku, kunhan mä haen sen. Tässä on mun sänky. Täällä on vähän pimeätä, mutta ei se mitään. LED-lamppu tuo valoa pimeimpäänkin yöhön. Täällä on mun syntikka valmiina odottamassa. Pääsee vähän tekemään teknoa. Ja tää on vähän kuin olisi sukellusveneessä. Kolmessa tasossa koisetaan ja perältä löytyy lounge. This is where the magic happens. Kuuluu sanoa tässä on. Right on. Et sitten kun me ollaan soitettu keikka, niin sit mä hyppään tästä rattiin ja ajan aina seuraavaan kaupunkiin ja tänään lähdetään keikalkeen sitten Hampuriin. Tää vaan toi ajokortti hoitaa vielä tossa. Aina. How many people do we have? Nine. Well, we've got one double, we've got 10. That gives you 2 junk bunks, yep. So you can put baggage in them. And I think we can use like for merch also. Se sorsaa täällä. Vaappuu tuolla. Tämä on niin, niin kuin inhimillinen, että mua hävettää katsoa tuota silmiä. Ei saa tuijottaa. Äiti on opettanut. Tämä on kyllä niin väärin. Tuo me niin kuin pidetään noita ja... Eli... Vankina. The last goodbye is in my
Tervetuloa. Täällä on meidän takahuone, jossa on takahuonetarjoilut. Täällä on eri värisiä kasviksia. Aha. Eri värisiä rocktähtiä täällä sohvalla. Mennään tänne päin, mennään katsomaan lavaa. Täällä on valolaitteistoa, joilla ohjataan värivaloja. Ei saa koskea. Täällä on merkkaripöytä. Eli täällä on siinä on rättiä niin monenlaista. Ja siinä on meidän skeittarilegenda. Ja täälläkin on vielä tarjoilua vähän lisää. Mennään katsomaan mitä kaikkea täältä löytyy. Täällä on sitten miksauspöytä. Ja miksauspöydällä, se on aika pieni näköjään. Niin on, se miksaajakin on pieni. Miksaajakin on pieni. Miksaajakin on pieni. Siinä on monenlaista valon näppyä. Saanko painaa tuosta? Saat painaa siinä. Kato mitä kävi. Värit vaihtuu. Ei ole totta. Sähän osaat miksata. Miten sä tiedät, mistä näistä tapahtuu jotain? Enhän mä tiedäkään. Siltä se vähän kuulostaa. Ja sit sä laitat noin suojukset päähän, että ei kuuluisi mitään. So it's gonna be 2 weeks. 2 weeks of almost fun, a gig a night. Yeah. That's great. And the rest is travel, so. And tomorrow we have a day off. Yeah. Are you gonna leave after the concert? To Germany? I don't really know. Yeah, we'll do some driving, I think. Because we're sleeping on the van, so. Because we have a day off. Yeah. Tomorrow in Hamburg, so if you want to come, you know, have a dinner together. That'd be great, man, yeah. Yeah, brilliant. To get to know each other. We know, do you know Hamburg quite well? Yeah. Yeah, we know a couple bars, so. Yeah, yeah, we've be been wicked. There a few times. We've played there before. Yeah, we just came off tour literally a week ago. No, you guys have been together 18 for years. 18 years, wow. I saw a picture. More than half of our lives. That's it. Same for us, actually, yeah. Yeah. I saw cool. On Facebook there's a picture of you as a devil. Yeah. That's from 1999. Yeah. I checked out the other day. Yeah, we went through some old photos. Yeah. Cool. That looked pretty cool. You should do that on this tour.
nice to be back with the new album. It's been 4 years since the last album, Black Roses, came out. It's quite a long time for our band. We used to release more often, but there was a reason for that. You know, we wanted to also have a little break. You know, everybody's doing something else than music. Myself, I put out the solo record last year. Also, it was released here in Poland and was sort of successful here as well. And Eero's been doing this. Yeah, I've had an interesting project also. In last winter, I was shooting my first movie in Nepal and India. And I directed it, and one of my friends, one actor, he was doing the main role. And we spent like 2 months in the Himalayas, and now in the summer we will edit it, and it will come out in September. Well, yeah, we wanted to do differently, things differently on this album, since the last album was recorded in America with the famous producer, and it was very big production, and it was kind of a lot of pressure involved making the album. So we wanted to sort of go back to the roots and do it in very small surroundings and very simple way. We went back to our old rehearsal room and wrote the songs in only a couple of months, and then went straight to the studio, and everything felt kind of fresh and spontaneous all the time. So I think also that feeling is captured in this album very nicely. Uff, mikä päivä. Hey, David. How are you? Good to see you. You too. So you already put it here? You know... That's my name. okay. So they are in separate... Yes, so the sound separate is spaces. Very tight. Okay. And for bass it's very good because it's very clear. Yeah. Because the place of the four speakers is much closer. Mm. So you have the sound much clearer, much more... So it's one and two? Or? It's two. Ah, I see. Okay. Hello, we are here in Vienna. We're playing a concert today with the Rasmus in Arena. And I came to visit this Postkasse in the city center because I have some friends here who practice meditation, and I wanted to have a little meditation before the concert. This place is called the Sahaja Yoga Center, meditation center in Vienna. And we're going to have a little moment of meditation right now. So. Please come with me. This place is in two floors. The welcome floor is upstairs, and then we have the downstairs floor where the actual meditation hall is. If you come to visit this place, this is the first thing you will see. Yes, Arno is working here today a little bit, and it's a picture of Srimataji, Nirmala Devi. So let's go downstairs and let's see what's in there. This picture here is a picture of our subtle system, as we call it. We have three different channels, the right channel, left channel, and the center channel. The different chakras inside of us, and the Kundalini energy. Kundalini is very important for Sahaja Yoga. It's that's the energy inside of all human beings that is sustaining life, and is also granting us their state of meditation or state of silence. Let's go and join Paula here. She's leading the meditation for us today. Jai Mataji.
before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down, I'm so disconnected. Magneetin. Hyvä. Auli ottaa magneetin. Mutta minkälaisen magneetin? No. Tommosen tossun. Älä osta mitään permamagneetia. Metall. This is metal. No. No, it's okay. Päässeet Milanon ytimeen, Duomon läheisyyteen, jossa meinattiin saada jo turpaan ja kahvi oli hyvää ja... Puoli tuntia keikkaa! Hei jätkät, tuolla on Burger King! En tiedä uskaltaako. No, tukka vähän huonosti nyt kyllä. Tukka on kyllä vähän huonosti. On vähän nukutun näköinen. Voi vitsi. Uskaltaako tonne mennä? No niin. Mennä suden suuhun. Ciao! Hello. Moi. Moi. How is your voice?
My voice? Yeah. It's okay. It's okay. Yeah, it's okay. I got some tea last night and honey and stuff, you know. Okay. So it's getting better, I think. I believe I can sing tonight. If not, you have to help Lauri, okay? Okay. Yeah, you have to be loud. So he can just put the mic on you and you can sing. Which songs do you want to hear? No Fear. No Fear? Someone's going to light you up. It's someone's right. Gonna let you ask. Oh, you like that? Okay, yeah, we have to do it. We have to do it. Sell away. Laura, it's your night. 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 Please, please. Please. Oh, we can't. Oh, it's so difficult. You don't see me, please. You don't see me. You don't see me. Yeah. So you. Wow. Hey, it's too bad. Italiano. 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 Giuseppe Italiano. Garibaldi. Sì, sì. Interessante. Perfetto. Mennään jo. Rekka tämmisen jälkeen pimenee valo. Nyt. Aivan. Flava. Tällaista meillä on ennen keikkaa. Tää on pohauskaa. Kokkikoulu. Nimittäin meillä on täällä takahuoneessa inkivääriä tarjolla. Inkivääri on terveellistä, varsinkin silloin kun on nuhaa. Tästä tehdään nyt intialainen maustetee, eli chai. Mä aloitan ihan tällä inkiväärillä, missä on kuoret.
ja tällä lailla vähän murskataan sitä, jotta maku irtoaa parhaiten. Hinkivääri on semmoinen, että se mehu täytyy saada tuolta sisältä ulos. Ja mä laitan nyt tänne teeveden keittimeen. Sitten otetaan vuosikerta alppivettä. Tässä on 0,5 litraa. Tää luultavasti riittää tähän keitokseen suht hyvin. Ja sitten annetaan kiehua hetken aikaa. Sen lisäksi mulla on tässä Bio Frische Landmilch. Tää näköjään luomumaito alkaa ottaa jalansijaa Saksassa. Laitetaan hieman sokeria. Jos olisi kardemummaa, niin voisi laittaa kardemummaa tai kanelia. Nyt ei ole niitä tarjolla, niin käytetään näin. Opas käy hakemassa teetä sillä välin, kun tää kiehuu. Kamera voi laittaa vaikka. Mennään mainoskaan. Mennään mainoskaan. Tänä iltana on fiilis erilainen. Uvot ovat laskeutuneet tellukselle. Pihalla on jengiä aivan piipona. Taustalla olet. Mut ne ei ymmärrä mitään ufojen päälle. Ne ampuvat meitä sädepyssyllä. Ja pyrkivät meitä lähemmäksi. Ufot on meidän kavereita. Ufot on meidän kavereita. Ufot on meidän kavereita. On se hyvä tietää, että minullakin on kaveri kuussa. Nyt löytyi oikeat ingredientsit tähän hommaan. Täällä nimittäin, ja tääkin on kiehunut. Hyvä. Hyvä. Laitetaan sinne muutama sokeripala. Siellä näyttää kiehunta hyvältä. Ja tee on tietysti teetä tehtäisiin tärkeetä. English breakfastia tai jotain Ceylon teetä, niin ne sopii tähän parhaiten. Nyt ruvetaan sotkemaan ihan kunnolla, eli laitetaan tämä maito tänne teen keittimeen. Joudun varmaan vähän tiskaamaan. Ja sinne. Sitä tuli nyt vähän vähemmän kuin yleensä. Jos laittaa 0,5 litraa vettä, niin ehkä 0,5 litraa maitoa sit vois kans laittaa chaihin, mutta se maito pitäisi kiehauttaa ja siinä täytyy olla nyt sit vähän varovainen, ettei kun on tämän näin primitiivisissä oloissa, ettei kiehu yli. No, nyt tää tapahtuu kiehuntaa. Laitetaan ne sinne. Sitten vielä pieni kiehautus. Pieni kiehautus. Joo, nyt sä voitkin kurkistaa tänne. Oliko siinä sitruuna? Sitruunaa ei nyt voi laittaa, kun on maitoa. Täältä nyt pitäisi tulla jotain rusettavaa ainetta, mikä vähän teeltä kaukaisesti näyttää. Ja kuvaajalle sekä juontajalle. Se on oikein. Bon hepatit. Prost. Yeah.
Aktiivisilta tällä reissulla. No niin. Nyt ollaan asian ytimessä, eli sipulikeiton ääressä, ja se on luultavasti ihan sairaan kuuma. Tätä tulimme täältä hakemaan. Traditio, sipulikeitto, sakne kieli, välittömässä läheisuudessa. Nortisti on hyvä ja suupalo, sekin kuuluu asiaan. Forsaken my God.